Erittäin hyvää päivää kaikille. Tällä kertaa on pilikillä täällä Hossan kansallispuistossa ja yhdellä Hossan suosituimmassa kalapaikassa, eli Umpivalakkisen lammella, eli tämmöisellä oikein harjumaisella kirkasvetisellä lammella, ja josta löytyy oikein syviä ja matalia kohteja. Tuossa välissä on tuommoinen pikkuinen salami ja sitten siellä toisella puolella on semmoinen pienempi osa tätä lampea. Ja tällä kertaa keskitytään tähän isompaan puoleen ja lähdetään sieltä kahtelemaan, löytyykö sitä kalapaikkoja. Ja ei ole tosiaan ennen käyty täällä pilikillä, ei kaksista kalalla ollenkaan, niin lähdetään kokeilun mielessä kahtelemaan, että mistä ne kalat voisi löytyä. Ja tosiaan lampi sisältää ihan järvikatkaa ja kymmenpiikkiä ja me lähdetään tavoittelemaan tänään isoa ahventa ja mahdollisesti harjusta siikkaa ja taimenta. Ja se enempää höpisemättä, niin me ollaan tässä päivä pilikitty 3 tuntia, eli tuommoista tehokasta peliaikaa, niin lähdetään kahtomaan, miten päivä lähti käyntiin. Hei, nyt tuli pohja joku kala kahtomaan. Ei pitkään mennyt, että heti joku kala tähän tuli. Nyt onkin ihan pikkunen kyllä tämä kala. Pikkunen. Päivä kuitenkin alakkuun saatti. Onpa jännän näköinen, kun on kirkas tuo ahve. Päästään se pikkunen takaisin sinne. Hei, taas tullut joku kala. On kyllä mahdottoman varovaisen tuntusta. Taas tullut tähän. Nyt on kiinni. Tää on pikkusen paremman kokoinen kala. Ei mikään iso, mutta voisiko olla joku paristarmaa. On komia. Ahve. Jaa, sehän pomppasi. Ei ollut kyllä hirveän hyvin kiinni. Kiinni tämä kala. Se on semmonen 150 rammanen raitapaita. Komia kala. Tää on koko. Ei mä kovin iso kyllä olla. En oo tunnusta sen. Elähän mikki semmonen 150 kuitenkin. Hei, nyt on kala. Onko yhtä isoa? Katsotaan. Vähän tunnustus jopa paremmalta. Oo! Katoahan. Sehän on jo reilu parisatainen. 2,5 kohta. Ihan komia ahve. On kyllä vähän rantula päällä, että ihmeet saattiin tarttumaan, vaan sieltä se kyllä otti. Täällä Hossan vesissä monesti tullut esille ja samoin kuin nyt, niin tuo tärppi on kyllä ihan olematon, että se tyyli imaassa sen pilikin vaan, että lähdet tekemään seuraavan nykkäystä, niin tunnette kala on kiinni, vaikka vähän isompikin. Se ei kyllä sille räväkästi iske pilikki. Ainakin mitä tähän mennessä nämä kalat on ja mitä viime keväänä olen. Heti
Siihen se pohja ilmestyy jo tai kahtele. Kato, häli on kiinni. Olisiko pikkusen parempi? Varmasti on, mutta pikkusen parempi. Ja ainakaan niinku ihan pienimmästä päästä. Katoohan. Sehän on 150 rammanen. Oikein komia kala. Oikein hyvä ruokakala. Pilkkipäivä on nyt takana päin täällä Hossan kommeissa maisemissa ja kirkkaiden vesien äärellä. Itessä umpivalakkeinen on erittäin mielenkiintoinen kalastuskohe. Kalalajia löytyy hyvinkin laajasti ja on mahdollista myöskin se iso kala saada siiman päälle täällä, että kaikki mahdollisuudet siihen on. Sekin oikeastaan on vielä lisäksi hienoa tässä, että taimenet on poikasistuksia, joten sitten kun kala tarttuu kiinni, niin saattaa oikein ärhäköitä kaloja täällä siiman päässä olla sitten. Tämän päivän kalastuskohteet meillä keskittyy tuommoiseen kahteen alueeseen. Pakkasen vuoksi ehkä pikkusen suppaammin kalastettiin, mitä normaalisti oltaisiin kalastettu. Että sen verran kylmä ilma oli, niin jonkin verran vaikutti tuohon meidänkin kalastukseen. Siellä tuossa toisessa kohdassa, missä pilikittiin, niin yksi semmoinen isompi kala mulla oli kiinni. Ihan siimaa ruvesi ihan reilusti vetämään ja se kuitenkin loppujen lopuksi kävi sillä tavalla, että se pääsi sitten irtaamaan kaiken kukkuraksi. Kalastuskohteena tämä tosiaan on sen verran mielenkiintoinen paikka, että tuossa rupateltiin aikaisemmin, että uudestaan tänne haluttaa tulla ja päästä kokeilemaan, että mitä sitä seuraavilla reissuilla täältä onnistuttaan saamaan. Itse jos olette kiinnostuneet tästä paikasta, niin laitetaan vielä tuohon alas linkkiä tuossa eräluppissa, niin sieltä voitte vähän käydä katsomassa lisää tietoa tästä umpivalakkeisesta. Mutta me vielä vähän aikaa nautiskella nuotio tuli ääressä ja lähettää sitten kotiin matkalle. Niin ei muuta kuin se on moro.